Probiootit arkesi avuksi. Tällä videolla kerromme Homecaren Bioswipe-sarjan helppokäyttöisestä puhdistusaineesta. Tuote on emäksinen probiootteja sisältävä multiclean-tiiviste, jonka pH on 10,5 ja tiivistepullossa on 500 ml. Ja tuosta 500 ml tiivisteestä tulee 31 laimennuspullollista. Pullon kyljessä on viiva. Ensin laitat veden ja sitten tuon pienen määrän tuota itse tiivistettä. Ja kun käytät, niin heilauta vähän. Ja taataan, että tiiviste pysyy elinvoimaisena 3 vuotta ja tuo laimennus 3 kuukautta. Kyse on siis viittoisesta tuotteesta, joka kotikäytössä riittää 1-2 vuoden kulutukselle. Tuote ei sisällä varoitusmerkkejä, ei kemikaaleja, joista siis pitäisi varoittaa. Lapsetkin voidaan opettaa käyttämään tuotetta turvallisesti. Helppo käyttää, suikutetaan pinnoille, annetaan hetki vaikuttaa ja pyyhitään. Pinnoille ei jää pesuainejäämiä, turvallinen käyttäjille ja turvallinen pinnoille. Ja jos kodissa on pieniä lapsia tai eläimiä, jotka liikkuvat siellä lattiarajassa, niin ei ole pelkoa siitä, että kun he laittavat kaikkea suuhunsa, niin että sieltä tulisi niitä kemikaalijäämiä puhdistusaineista. Ja multiclean laimennus käy kaikkeen, mihinkä vesi käy, sekä sisällä että ulkona. Nuo probiootit pystyy tuottamaan kohdennettuja entsyymejä, pilkkovat likaa ja käyttävät sitä ravintolaan. Multicleanin säännöllisellä käytöllä probiootit eli hyvät bakteerit täyttävät tilan, huonot bakteerit kärsivät resurssipulasta. Probioottien jälkivaikutus säilyy pinnoilla 3-5 vuorokautta tehden syväpuhdistusta. Kun aloitat käyttämään multicleania, kannattaa aina kääntää muutaman kerran, että nuo probiootit sekoittuvat kokonaan tähän nesteeseen. Olen itse silousalan yrittäjä. On kätevää, että on vain siis yksi pullo, millä pystyy siivoamaan kaikkia pintoja. Turvallinen käyttää, enkä altistu työpäivän aikana kemikaaleille. Ja sitten niitä käyttövinkkejä. Eli kun se käy kaikille pinnoille, ikkunoille, peileille, niin nostamme sieltä jotakin ylitse muiden. Eli esimerkiksi pakastimen sulatus käy nopeasti, suihkutetaan jäälle multiclean laimennosta ja pienen hetken päästä, varsinkin arkussa, se huomaa, että pintajännitys rikkoutuu ja pystyy ne jäät avittamaan sinne arkun pohjalle. Sieltä rikkalapiolla jäät pois ja sitten vaan suihkutetaan uudelleen pinnoille multiclean ja pyyhitään kostea viinalla. Toinen mun mielestä oivallinen on paljujen ja sitten näiden poreammeiden pesu. Eli suihkutetaan pinnalle ja voi antaa vähän aikaa vaikuttaa ja sitten kun pyyhitään kostealla liinalla, niin saadaan aikaa syväpuhdista. Ja se, että jos on vähän huolimaton itse, niin ne probiootit jää vaikuttamaan sinne sen 3-5 vuorokautta ja korjaa niitä jälkiä. Kun sinne laitetaan sitten vesi, niin vedessä ei ole kemikaalijäämiä, joista herkkäihoiset voivat sitten saada oireita. Tuote soveltuu äärettömän hyvin rasva- ja nokilijalle ja nyt kun kesää kohden mennään, niin grillit on hyvä kohde tuotteen käytölle. Lisäksi tuotetta on hyvä tai mahdollista käyttää tahrojen poistoon. Eli sumutat jo tahralle, annat vaikuttaa. Voi olla, että yksi kierros jo poistaa tahran, ellei, niin sumutuksen suihkuttelun voi toistaa. Eli jälkivaikutus näkyy siinä, että tahra poistuu ihan itsekseen, eikä tuotetta, on se sitten vaate tai pöytäliina tai mikä vain, niin ei välttämättä vaadi pesukoneessa käyttöä. Eli probiootit kodin, ihmisten, eläinten ja ympäristön hyvinvoinniksi. Minun verkkokauppaosoite on www.homecare.fi kautta Maire Koivisto. Minulla löytyy samaisesta osoitteesta www.homecare.fi kautta Pirjo Liitsola.
Minun verkkokaupan osoite on www.homecare.fi kautta Merja Raita. Kiitos.